Miten mä alusin tätä? Oh, täällä se on, okei. No, tapetaanko me se vaan? E-buffeille. Joo, toki ei tapeta aikana noin kuin pienen paskat, mitä se ympärillä. Mitä vittua nää musiikit oikeesti? Okei, Jari, Big Brain Fakeous, sen nimi on Hive, jotenkä se tarkoittaa, että summonnaa paskaa. Se ei vaikuta itsekseen näkemään mitään. Jeesin. Jack Creepereitä, mitä vittua. Hop, hop. Se bossi lagas vähän. What the fuck, se bossi lagia kunnolla? Se, tää bossi lagia vitusti. Se teleporttailee vaan tyhjästä ilman mitään animaatiota. Pitää liikkua koko ajan, ettei se teleporttaa sinut sisään. Onks tää näin helppo? Ei käytä nyt näin helppoa, koska se Grimsonin versio on paljon vaikeaa. Tää on okei, se on niin helppo. Mitä vittu? Tahtas mulla. Mitä se tekee? Tekee jotain mega-juttuja. No hetkonen, mä ehkä opin sulta. Okei, mä about tiedän kuinka se toimii. Okei, Big Brain. Ei, vittu samaa suuntaan. Okei. Tuo on kyllä inhottava väistö. Oh god. Tätä on yllättävän vaikea väistö, kun tekee sen niin nopeasti. Summonnaan paskaa! Oh. Mitä vittu filmi tuolla taivaallakin? Mikä ikinä onkaan, se on tuhottu. Oh! Siellä on pilviä vasemmalla. Nää pilvet on se tappava asia. Ai, jes, niin pilveen jumi. Vittu nää pilvet oikeesti. Oh, the crown is
mut Jari. Mä tajun. Yeah, yeah, put a nitty back to the record, baby, and give me this shit.